miljoonaa värit tuolla. Kim Fagerud on tehnyt tuossa lopussa ratkaisun ja karkaa näiltä muilta joukkueilta. Paimio Rasti, Kim Fagerud on sieltä tulossa. Numero 67 on Paimio Rastin numero. Ja Paimio Rastin joukkueessa olivat mukana Janne Virtanen, Tero Heikkilä, Teemu Väre, Mats Dahlén, Benno Syller ja Markus Lindekki toiseksi viimeisellä osuudella. Ja nyt sitten ankkurina Kim Fagerud tuo hienosti joukkueensa viidentenä maaliin. Paimio Rasti, fifth and...